Sulkapallossa menestyminen vaatii harjoittelua hullun lailla. Lajin vaatimustaso voi tulla monelle yllätyksenä. Maajoukkueen harjoituksessa pääsemme kurkistamaan, mitä kaikkea se vaatii. Voimaa, nopeutta, liikkuvuutta ja aerobinen kapasiteettikin on hyvä olla aika korkealla. Et silleen niin kuin moninainen laji kyseessä ja toki sit tekninenkin myös, että tekniikkaakin aika paljon siinä sitten fysiikan ohella. Treenimäärät ovat hurjia. Noin 12-8 sulkapalloharjoitusta viikkoon pyöreästi riippuen vähän pelaajasta ja missä kohti hän omaa pelaajapolkuansa menee. Ja sitten 2-3 punttisalitreeniä sieltä, fysiikkatreeniä ja sitten oheiset siihen päälle. Et siitä muodostuu sitten semmoinen 25-30 tuntia viikossa pyöreästi, että vähän riippuu tosiaan pelaajasta, että missä kohtaa uraa menee. Arkena ei ole vaikea keksiä tekemistä. No aamu alkaa aamutreeneillä aikaisin ja sitten sen jälkeen mä oon vielä lukiossa 4 vuotta, niin sen jälkeen mä menen kouluun ja siellä on iltapäivän. Sitten sen jälkeen on yleensä toiset lajiharjoitukset eli sulkista ja sitten mahdollisesti fysiikka niin kuin päivällä. Miten urheilija tasapainoilee sosiaalisen elämän ja urheilun välillä? On se aika vaikeeta, mutta mä luulen, että se sosiaalinen elämä tulee kuitenkin täältä niinku sulkiksen kautta kanssa. Täällä on aika hyviä kavereita meillä kaikille, kaikki tuntee toisensa ja tosi hyviä kavereita, niin voidaan heittää vähän jerriä täällä samaan aikaan treeneissä. Matkalla huipulle oikotietä onneen ei ole. No se on kivinen ja kova ja tiukka, mutta aluksi tietysti hyvin monipuolisesti pitäisi urheilla eri lajeja, tulee se hyvä pohja ja sitten kun se laji valikoituu, niin siitä sitten maltilla pikkuhiljaa lähtee rakentamaan sitä omaa pelaajan polkua ja sitten pikkuhiljaa nostaa määriä ja tehoja ja käydä ulkomailla kilpailuissa aika paljon ja katsoa missä sitten se maailman kärki menee ja päästä siihen mukaan ja harjoitella mahdollisesti heidän kanssaan ja siitä sitten pikkuhiljaa niin kuin muotoutuu.